Satu Vasantola, ensinnäkin onneksi olkoon, kaikki kadonneet, sun toinen romaani on ilmestynyt. Kiitos. Ja mä voin tässä heti sanoa, että se on ihan loistava. No kiitos, mä en voi sellaista sanoa. Päähenkilö on Annu, joka on gynekologi. Ja sitten tietyllä tapaa päähenkilö on myös Annun perhe tai perhemuistot ja taustat. Ja Annun isä, joka oli niin sanottu enkelintekijä, eli teki laittomia abortteja silloin, kun niitä ei saanut kuin harvat. Ja tarvehan ei ollut yhtään sen pienempi, mutta sitten oli tällaisia ihmisiä, jotka teki laittomia abortteja ja Annun isä teki niitä. Mistä tämä koko aihepiiri ja tämä tarina sai alkunsa? No, tämä tuli niin kuin monestakin suunnasta. Mä kirjoitin tähän liittyvästä jutusta töissäni toimittajana ja muutenkin olin lukenut siihen liittyvän yhden kirjan 70-luvulta. Ja tajusin, että tämä on semmoinen asia, josta on puhuttu tosi vähän. Ja on, niin kuin, on naisia, jotka on elossa vielä, jotka on kokeneet tämän ja joiden tarinat ansaitsisi tulla kuulluiksi. Koska tämä oli, kun abortti laillistettiin? Se on ollut 70-luvun alussa, 1970. Tässä on myös ihan hirveän semmoinen lämmin katse naisia kohtaan. Varmaan just tästä syystä, että kun siinä käsitellään aikaa, jolloin naisella ei ollut samanlaista itsemääräämisoikeutta siihen kehoonsa ja sitä niin kuin naisen hätää ja surua ja paniikkiakin ja sitä, kuinka raakaa se on ollut. Ja sitten taas mennään nykyaikaan, missä Annu on gynekologi. Ja mulle ainakin, kun mä luin tätä kirjaa, niin mulle tuli paitsi semmoinen vielä syvempi arvostus jotenkin gynekologeja kohtaan. Olen aina arvostanut, mutta vielä enemmän tuli tässä. Ja semmoinen joku niin kuin naisten välinen solidaarisuus ja lämpö tuli tästä kirjasta hirveän niin kuin isosti läpi. Ja haluan kiittää siitä. Siitä oli ihana lukea. Mitä sä ajattelit kirjoittaessasi tästä? Mä ajattelin, ihanaa, että sä oot löytänyt sellaisen niin kuin tunnelman sieltä, koska mä ajattelin, että tässä ajassa kyllä tarvitaan lisää kaunista puhetta naisista, ihmisistä ylipäätäänkin, mutta naisista nyt niin kuin tässä kontekstissa. Ja jos mä ajattelen sitä 60-lukua ja niitä tilanteita, missä ne naiset on ollut, kun ne on vahingossa tulleet raskaaksi, niin mä ajattelin, että se oli semmoinen yhteiskunnallinen hylkääminen. Että yhteiskunta kerta kaikkiaan jätti ne naiset ilman apua ja sitten he yritti selvitä parhaaksi katsomallaan tavalla. Ja itse asiassa siellä oli myös paljon miehiä auttamassa, että siellä oli paljon pariskuntia, jotka niinku yhdessä yritti jotenkin niinku selvittää sen asian, että se ei ollut pelkästään naisten asia, vaan siellä oli niinku semmoistakin niinku välittämistä. Myös pariskuntien välistä välittämistä, mutta kyllä mä haluan niinku semmoinen jotenkin niinku naisten välinen ystävyys ja solidaarisuus on niinku mun elämässä ollut kauhean tärkeä asia ja auttanut mua, ja kyllä mä halusin siitä kirjoittaa. Ei siitä ole mun mielestä ollenkaan liikaa kirjoitettu. Ei todellakaan ole. Nimenomaan, että on solidaarisuutta ja lämpöä ja sitä, että oli sit kyse siviilielämästä tai ammattielämästä tai mistä vaan, niin naiset tukee toisiaan. Mulla on samanlainen kokemus. Joo, kyllä. Siksi siitä oli ihana lukea. Miten sitten tämä Annun isä, oliko se niin, että nämä laittomien aborttien tekijät oli useimmiten miehiä? No siellä oli sekä että, mutta mulle oli yllätys se, että siellä oli niinkin paljon miehiä. Että mä olin ajatellut, ennen kuin mä perehdyin tähän aiheeseen, niin mä olin ajatellut, että ne on sairaanhoitajia tai kätilöitä tai semmoisia vanhoja kylän mummoja, niin kuin yrttimummoja. Mutta tosi paljon siellä oli siis sähköasentajia ja bussikuskeja ja merkonomimiehiä, jotka niitä myös teki. Jotkut rahasta, jotkut auttamisen halusta ja jotkut varmaan vähän sekalaisin motiiveihin. No mitä nyt? Kun kuuntelee, tästähän ei ole hirveän kauan aikaa ajatellen, että on varmaan vielä paljon ihmisiä, joilla on tehty laiton abortti ja se vaikeneminen ja ne traumat siitä. Mutta mitä sä ajattelet nyt nykypäivän tilannetta Suomessa? Meillä on ollut sama laki vuosikymmenet ja on meillä tiukempi aborttilainsäädäntö kuin vaikkapa Ruotsissa. Et ei meillä vapaata aborttia ole, vaikka niin ajatellaan aina. Joo. Ehkä käytännössä useimmiten varmaan on. Mutta lain Joo. mukaan ei. Tässä on hieno päähenkilö. Nimenomaan siis ajatellen, en paljasta tavallaan, että mistä kaikesta huolimatta hän on niin jotenkin intohimoinen ja voimakas. Ja jotenkin ei ole kovettanut itseään.
Joo, Annu on aika määrätietoinen nainen ja sitten samaan aikaan aika herkkä nainen. Joo. Ja ehkä vähän outokin. Ei markkinoida nyt tätä aborttipamflettina, mutta tehdään tähän nyt semmoinen seksikohu. Joo, hyvä idea. Tässä on ihanaa seksiä. Se seksi on jotenkin hirveän tunnistettavaa, samaistuttavaa ja mä en oikein keksi hyvää sanaa. Se ei ole arkista, mutta siinä on jotain sellaista, niin kuin, se ei ole yhtään sellaista romantisoivaa, eikä myöskään yhtään roisia, vaan tosi hienosti kirjoitettuja seksikohtauksia, niin kerroppas vähän tästä. No mä halusin ehkä kirjoittaa myös lämmöstä ja hellyydestä ja sellaisesta niin kuin aikuisten ihmisten seksielämästä. Sillä tavalla aikuisten, jotka on jo niin kuin keski-iänkin ylittäneitä. Mä sain ekasta kirjasta aika paljon palautetta siitä, että kiitos kun kirjoitit vanhan naisen halusta. Tässä tämä päähenkilö ei ole yhtä vanha kuin siinä ekassa, mutta mä jäin pitkäksi aikaa miettimään sitä, että onko nyt oikeastikin niin, että vanhemman naisen seksuaalinen halukkuus olisi meillä vielä tabu. Mä en ollut ajatellut, että se olisi. Mä ajattelin, että kaikki seksitabut olisi murrettu ajat sitten, mutta ehkä se vielä on. Päätelen ainakin siitä reaktiosta, mitä se on herättänyt, että ihmiset on ollut todella iloisia ja kiitollisia, että hei, siitäkin asiasta kirjoitetaan. Joo. Joo, ja sitten kun mä luin sitä, niin mä en yhtään ajatellut, että minkä ikäinen tämä päähenkilö on. Ne oli vaan tosi hienosti kirjoitettuja. Eeva nukkui edessäni kasvot kalpeina, tasaisesti hengittäen. Heidi ojensi jo liilaa ompelulankaa, mutta pudistin päätäni ja pyysin puukkoa. Heidi kohotti kulmakarvojaan, mutta antoi veitsen. Nirhaisin poikki ensin oikean, sitten vasemman tuuman. Taivuttelin munanjohdinten katkaistut päät kauas toisistaan ja aloin ommella. Niistä tuli symmetriset umpikujat. Pienet meritähdet kohdun molemmin puolin. Tässä on hirveän realistisesti, mutta ei yhtään niin kuin jotenkin inhorealistisesti kuvattu gynekologin työtä. Ja hirveän monta eri tapausta, eri niin kuin potilasta. Ja se oli äärimmäisen mielenkiintoista. Ensinnäkin opettavaa, mutta siinä oli myös, kuvasit sitä käytännön työtä, mutta myös sitä henkistä puolta. Jollain tavalla mä ajattelen kuitenkin, että fiktiota, niin kuin toimittajan työssä tietenkin tarvii olla niin kuin faktat ja tarkistetaan 100 kertaa, mutta sitten mä ajattelen, että ehkä fiktiota kirjoittaessa tai romaania kirjoittaessa omalla tavallaan pääsee toisella tavalla lähemmäs totuutta kuin toimittajan työssä, koska pystyy ottaa niin kuin isoja asioita käsittelyyn ja jotenkin yhdistämään sellaisia asioita, joita ehkä muuten ei niin kuin yhteiskunnassa yhdistetä toisiinsa. Et mä voin niin kuin kokeilla ja tutustua hitaasti niihin ihmisiin ja mä yleensä käytän ensimmäisen kirjoittamisvuoden semmoiseen leikkiin ja seikkailuun, että siitä välttämättä ei päädy kovinkaan montaa sanaa sit siihen lopulliseen käsikirjoitukseen. No voiko sanoa tällä hetkellä, kummasta nautit enemmän? Nyt on paha, mutta ehdottomasti voi. Kyllä molemmista omalla tavallaan, mutta kyllä mun sydän jotenkin kirjoille palaa. Joo. Tämä kirja, miksi tämä on valittu tähän lukupiiriin, niin on nimenomaan tämä aihe, joka... Mä en muista koskaan lukeneeni kirjaa tästä aihepiiristä, missä liikutaan, ainakaan tällä tavalla kuvattuna. Mutta se, mikä mua itseäni erityisesti siinä koskettaa, on se... Ensinnäkin se lapsen elämä, lapsen näkökulma asioihin, joita se ei ihan ymmärrä. Ja sitten se, kun se sama ihminen on kasvanut aikuiseksi, niin miten se selittää sen elämänsä? Ja mitkä kaikki aukot se siitä haluaa täyttää? Ja niin kuin, mitä se haluaa tietää ja mitä se ei halua tietää? Se oli mun mielestä siinä hirveän koskettava. Mitä sä itse lukijana, minkälainen sä olet? Ja vaihteleeko se, minkälainen lukija sä olet? Silloin, kun sä itse kirjoitat ja silloin, kun sä olet toimittaja? Mä oon siinä mielessä ahmiva lukija, että mä luen tosi paljon ja aika monenlaista. En niin kuin hyvin samankaltaisia romaaneja en lue. Itse asiassa tietysti toivon, että ihan samankaltaisia romaaneja ei kauheasti ole. Niin. Mutta että sitten niin kuin tietopuolella, faktapuolella todella paljon niin kuin haen tietoa ja yritän selvittää ja sekä kirjoista että sitten vaikka niin kuin nyt tämän kanssa on istunut tosi pitkään kansallisarkistossa lukemassa poliisipöytäkirjoja niistä vanhoista aborteista. Ja ne onkin kiinnostavia. Siellä on nimittäin niin kuin esimerkiksi naisen elämästä niin kuin sitten kaikki kuukautisia myöten monelta kuukaudelta on saatettu kirjata, mutta ei mitään siitä, että minkä takia se nainen halusi abortin ja mikä sen epätoivoinen tilanne oli. Minkälaisia kirjoja sä luet?
No nyt esimerkiksi just viimeksi vaikutuin todella todella paljon ruotsalaisen Jonas Hassenkemirin kirjasta Soitan veljilleni, joka on lähes pelkkää dialogia, aika lyhyt kirja, semmoinen vähän yli 100-sivuinen, aivan äärettömän taitavaa, siis niin kuin nerokasta tekstiä. Tommi Kinnusen Ei kertonut katuvansa on siis tämän mun lukupiirin ensimmäinen kirja. Ja kun kerran itsekin mainitsit sen, niin mä haluan sanoa näistä kahdesta kirjasta, että jotenkin tuli sellainen olo, että eletään ainakin tässä mielessä todella hienoa aikaa, kun molemmissa näissä kirjoissa, jotka on tosi hienoja, nimenomaan äänensä saa nämä naiset, jotka on vaiennettu ja hiljennetty, joista ei ole sinänsä puhuttu, joiden kokemuksia ei ole kerrottu. Niin, ja ihan eri kantilta ja ihan eri tarinat, mutta se on musta todella hienoa. Ja eri vuosikymmenilläkin, mutta kyllä nämä naiset äänensä ansaitsee. No kyllä todella ansaitsee. Kiitos Satu. Ja kiitos. Onneksi olkoon vielä kerran. Mä tiedän, että tämä tulee saamaan hienoja arvosteluja. Toivotaan niin. Kiitos sulle. Kiitos.